Terveys kaikille. Minä olen Riikosen Jarkko, Joensuun kaupungin erityisnuorisotyöntekijä. Ja nyt on tullut 18 vuosi menossa, että teen töitä tuolla Joensuun poliisiasemalla Ankkuri-nimissä ryhmässä. Ja meidän ryhmän tarkoitus on auttaa nuoria ja heidän vanhempiaan, että nämä lapset ja nuoret ei joutuisi poliisin kanssa kurjalla tavalla tekemisiin. Ja nämä asiat, mistä minä kohta juttelen, niin nousee tästä minun työkokemuksesta. Eli en ole poliisi, en ole lain oppinut, mutta näiden asioiden kanssa minä olen tehnyt 18 vuotta töitä. Sosiaalinen media, ystävien kesken some. Missä kaikki some tapahtuu? Yhden sanan vastaus. Kaikki some tapahtuu internetissä. Minkä kokoinen on internet? Missä on internetin rajat? Nyt jos esimerkiksi teillä on sukulaisia jossain ihan muualla päin maailmaa, jossain kaukana, internet on hirveän kiva, some on hirveän kiva, koska te voitte pitää niihin kaukaisiin ystäviin, sukulaisiin, rakkaisiin yhteyksiä. Ja nimenomaan idea onkin somessa se, että siellä ei tunne rajoja. Se on joka paikassa. Ja tämän asian ymmärtäminen, että kaikki asiat, mitä internettiin kirjoittaa, ne on siellä käytännössä kattoen ikuisuuteen ja ne on koko maailmalle. Niin pitää aina miettiä, että jokainen viesti, mitä sinne laittaa, myös ne lasten laittamat kuvat, lasten laittamat videot, lasten laittamat tekstit, ne näkyy joka puolella maailmaa ja aina. Ja sen takia niiden kanssa pitää olla tosi tarkkana. Itse käytän aika usein sellaista sanontaa, että laita internettiin ainoastaan semmoisia asioita, mitä voisit ihan häpeämättä näyttää omalle mummollesi. Ja mummolla pysyy vielä kahvit suun sisäpuolella. Sosiaalisessa mediassa, kaikissa alustoissa, riippumatta siitä, puhutaanko Facebookista, WhatsAppista, Instagramista, Snapchatista, VyKontaktista, mistä tahansa, niin kaikissa näissä alustoissa on olemassa ikärajat. Ne ikärajat ei perustu esimerkiksi Suomen lakiin, ne ei perustu johonkin PEGin sääntöihin, vaan ne perustuu sen ohjelman tarjoajan suosituksiin. Mutta ne suositukset on annettu tahallaan ja hyvällä ajatuksella. Esimerkiksi WhatsAppin alaikäraja on 16 vuotta, Facebookin, Instagramin, muistaakseni 13 vuotta. Sitä nuorempien ei pitäisi oikeastaan käyttää ollenkaan sosiaalisen median palveluita. Ja syy on nyt nimenomaan siinä, että lapsi ei vielä ymmärrä, että miten laajasta asiasta on kyse. Ei mitenkään, koska ei me aikuisetkaan oikeasti ymmärretä, kuinka laaja se internet on. Nyt jos teidän perheessä on valittu, että meidän vaikkapa 10-vuotias lapsi saa käyttää WhatsAppia, niin se on ihan teidän vanhempien vastuulla. Sinä olet vastuussa siitä, mitä sinun lapsesi kirjoittaa, minkälaisia kuvia, minkälaisia videoita hän lähettää. Ja sitä kautta oikeastaan sinä olet vastuussa osittain myös siitä, minkälaisia videoita hän saa. Jos sinä et anna lupaa käyttää somea, niin sinun lapsesi ei saa sitä käyttää. Eli teillä, arvokkaat, rakkaat vanhemmat, teillä on suuren suuri vastuu valvoa omien lastenne, omien rakkaiden lastenne somen käyttöä. Suomessa on olemassa paljon lakeja. Aika monet lait liittyy myös tähän internettiin ja ennen kaikkea julkaisemiseen internetissä. Pääsääntöisesti on luvallista ottaa valokuvia yleisillä paikoilla, esimerkiksi kadulla tai muualla. Valokuvan ottaminen tai vaikka videon ottaminen on lähtökohtaisesti sallittua. Mutta sitten, jos sitä kuvaa tai videota haluaa jakaa, eli lähettää edelleen jonnekin, esimerkiksi laittaa sen sinne someen jollekin alustalle, niin silloin siihen pitää olla lupa.
Pitää olla lupa siltä, kuka siinä videossa näkyy, ja jos kyseessä on alle 18-vuotias lapsi tai nuori, niin lupa pitää olla myöskin hänen vanhemmiltaan. Jos tämmöistä lupaa ei ole, niin silloin alun perin lähdetään tekemään jotain luvatonta. Se, että missä vaiheessa tämmöinen someasia saattaa muuttua rikokseksi, tulee silloin, että jos joku ihminen loukkaantuu siitä, minkälaista kuvaa tai videota hänestä tai hänen lapsestaan on jaettu, niin tämä ihminen voi tehdä asiasta poliisille tutkintapyynnön. Ja poliisi voi tutkia asiaa. Jos havaitaan, että se julkistettu kuva loukkaa tämän ihmisen kunniaa tai paljastaa jotain hänen yksityiselämästään, mikä ei ole tarkoitettu yleisön tietettäväksi, niin silloin voi olla, että syyllistytään johonkin rikokseen. Eli jos se kuva, video on loukkaava, niin sellaista ei pidä jakaa. Edelleen, jos otetaan ilman lupaa jonkun toisen ihmisen tili haltuun, esimerkiksi joku saa tietää, että tämän ihmisen Instagram-tili on tämä, ja sitä voi käyttää näillä tunnuksilla, niin sillä tavalla ei saa tehdä. Toisena ihmisenä ei saa eikä voi esiintyä internetissä. Internet on hieno paikka, some on hieno paikka, mutta etenkin aikuisten ihmisten, mielellään lasten ja nuortenkin, tulee ymmärtää se, että sillä on myöskin se pimeä puoli. Ja sinne, jos nämä lapset joutuu, niin siellä on tosi ikäviä asioita. Pitää osata käyttää, mutta pitää osata olla myöskin silleen varovainen, että missä paikoissa siellä liikutaan. Minulle itselle se kaikista tärkein asia, mitä haluan teille vanhemmat ja lapset ja nuoret sanoa, on se, että iästä riippumatta, mistään muusta asiasta riippumatta, jokainen teistä on arvokas, jokainen teistä on tärkeä. Ja jos te itse ymmärrätte, että te olette tärkeitä, niin ette te halua itseänne vahingoittaa. Ja nämä internettiin jäävät jäljet, ne on usein ihan tosi hankalasti hoidettavia. Koska jos esimerkiksi pieni lapsi, nuori, joutuu siellä internetissä kiusatuksi, jos hänen mieleensä, hänen sieluunsa tulee haavoja, niin miten sä laitat siihen haavaan laastaria? Arvostakaa itteenne, te olette tärkeitä.